Satama odottaa täydellinen pakopaikka arjesta. Vain 3 minuutin venematkan päässä kaupungista, noin 20 kilometriä tunnissa nopeudella ja 200 metriä mantereesta. Vuoksen vesistöön kuuluva Kallavesi, yhteydet Kuopioon ja Saimaan kanavaan. Sijaitsee tämä upea 3,4 hehtaarin saarikiinteistö. Päärakennus on tilava 134 metriä omakotitalo, jossa riittää tilaa isommallekin porukalle. Suuri ja valoisa olohuone, hyvin varusteltu keittiö, 4 makuuhuonetta, 2 WC-sietää, sauna ja kylpyhuone. Lisäherkkuna kesäkeittiö ja terassi rentoihin illanistujaisiin, oma ranta pulahtamaan tai veneilemään suoraan pihasta. Tontilla oma veneluiska ja poijupaikka, syvyys 2 metriä. Kalastusmaja ja 2 venettä valmiina käyttöön, veneet, neuvottelut erikseen. Hyvin varusteltu työpaja, jossa myös moottorikelkka, saareen oma lautta, kantama 4500 kilogrammaa. Auto- ja venepaikka mantereessa, täydellinen paikka kesänviettoon tai vaikka ympärivuotiseen asumiseen. Tule katsomaan ja ihastu!